sitten lähdettiin. Kosketushäiriö tuossa vilkussa.
herännyt nopeasti Niiloon katsomaan, että se on kotona. Mikähän nää moput voisi jättää tuohon jo? No niin, täällä ollaan Niilolla. Löydettiin Niilon koti. Joo, morjesta kaikille. Tässä on nyt herätty jonkun aikaa ja ei tässä... Niin, puoli kolme mitään on kello jo. Ja... Vähän krapulassa vielä tässä. Kyllä se tästä. Kyllä, kyllä. Tässä ollaan ihailtu Niilon kameroita ja kyllä monenlaista tuota. Tekniikkaa löytyy, joo. Niin, kyllä, kyllä. Ei tässä ihmeempiä, me jatketaan kohta mopoiluja ja palataan.